tuoda mä kerran Kontulassa tuttavien luona ja se on ollut mun lähinkäytys, ja puhutaan ketosta tai pahasta lähiöstä ja sellainen on mielestäni aika leppoisaa. Jos Helsingin asumispolitiikka johtaa gettoutumiseen, niin eikö jonkinlaisia pikkugettoja, getohtavia alueita pitäisi jo löytyä ja löytyykö niitä asiaan? Joo, no ensinnäkin tämä on asia, mistä pitää tietenkin vakavasti keskustella ja puhua, mutta ehkä mä oon sen verran tätä niin kuin Eurooppaa kiertänyt ja maailmaa kiertänyt, että mä en silti niin kuin sanoisi, että meillä on gettoutuneita alueita. Mutta tietenkin niin kuin työtä pitää tehdä ennaltaehkäisevää työtä sen vuoksi, että sitä ei synny ja siihen suuntaan ei mennä. Mutta kyllä mä henkilökohtaisesti, mulla on paljon sukulaisia tuolla Itä-Helsingissä ja nautin joka kerta, kun menen Itäkeskukseen tai Kontulaan. Mutta toki kuulee samalla myöskin sitä, että alueet on tietyllä lailla vähän rauhattomia ja serkusta tuntuu, että koulunkäynti lähikoululle ei mene ihan hyvin, että opettajille ei ole välttämättä siihen aikaa, palveluita lähtee pois ynnä muuta, mutta samalla sitten tietenkin on siellä hyviäkin puolia, että mä en niin kuin lähtisi sanomaan, että meillä on vahvasti gettoutuneita alueita, mutta jos me ei tehdä sitä oikeanlaista politiikkaa, niin siihen suuntaan kyllä voidaan myöskin Suomessa ja Helsingissä mennä. Kaimalla kokemuksia näkökulma. Joo, iltaa vaan kaikille. Mun nimi on Villo Pertti ja asun itse tuolla Vuosaaressa. Ja en ole entinen, enkä ole vissiin nykyinenkään valtuutettu, mutta halusin todeta, että Vuosaaressa on tällä hetkellä niin 38 000 asukasta. Ja siellä meillä on niin 80 eri kulttuuria, että asun siellä ja toimin siellä ja mitä tähän gettoutumiseen tulee ja muutenkin, niin musta se nyt säväyttää niin kuin pelkästään niin kuin puhuttaisi monikulttuurisesta, vaan mä mieluummin puhuisin sillä lailla niin kuin asukasrakenteesta ja meillä on erilaisia haasteita tässä asukasrakenteessa ja se on äärettömän tärkeä asia, että siinä onnistutaan. Ihan jo senkin takia, että kaikkihan sen tietää, vaikka nyt keskitetään palveluita joka paikkaan samaan aikaan, kun väki ikääntyy, niin myös sen alueen ostovoima on se, mikä katsotaan sitten, miten ne palvelutkin siellä kehittyy. No, mun mielestä on äärettömän tärkeää myös lähestyä tätä asiaa ehkä niiden positiivisten kokemusten kautta tietyllä alueella. Tässäkin suhteessa on onnistuttu. Mun mielestä yksi hyvä esimerkki on, sanotaan nyt, Herttoniemen ranta, jossa on onnistuttu rakentamaan erityyppisiä asuntoja. Siellä on niitä kovan hinna-asuntoja, sitten on näitä välimaastoja, tietynlaisia omistusasuntoja ja sitten ihan kaupungin vuokra-asuntoja. Ja kaikille löytyy asukkaita. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä pihalla leikkii näiden kaikkien lapset, koulussa käy kaikkien lapset ja myöskin palvelut on jaettu heille yhteisesti. Eli kyllä tämä on mahdollista, jos me niin päätetään, jos meillä on päättämisen halu, että me halutaan rakentaa jo meidän niin kuin kaavoituksesta lähtien tällaisia alueita. No, sitten saattaa tulla sellainen kysymys, että aika yksinkertaista, mitä me tehdään sitten näille huonoille alueille, jotka on mennyt jo tähän huonoon jamaan, niin siinä taas meillä löytyy erittäin hyviä esimerkkejä, joissa Helsinki on onnistunut nostamaan alueen mainetta, kuten esimerkiksi Myllypuro. Mä kävin siellä vähän aikaa sitten, pari-kolme kuukautta sitten, ja mä en tunnistanut sitä aluetta, että herra jumala, onko tämä se sama, missä mä oon käynyt muutama vuotta sitten. Joo, mutta olisi syytä kanssa niin kuin miettiä sitäkin, että kokeilkaa joskus ja hypätkää taksiin ja sanokaa, että haluatte Vokadissoon. Ehkä se taksi tietää teidät johonkin viedä, ja se mun mielestä alkaa jo niin kuin olemaan merkkiä siinä, että jossain paikoissa tässä asukasrakenteessa ollaan epäonnistuttu. Olen tässä seurannut tätä kaupunginvaltuuston niin kuin näitä päätöksentekoja ja eniten minua on aina huolestuttanut se, että kun tehdään päätöksiä, niin hyvin harvoin niin käydään sitä keskustelua, että niin mihin ne päätökset on johtanut. Tästä on jo 10 vuotta aikaa, kun valtuusto teki päätöksen myös näistä monikulttuurista, että ne tulisi sijoittaa tasaisesti ympäri Helsinkiä. Ja jotta se näin tapahtuisi, niin nyt näyttäisi olemaan, kun katsoo mihin niitä asutetaan, niin yleensä niitä asutetaan tähän kaupungin vuokrataloihin ja ainakin suurimmaksi osaksi. Ja nyt jos katsotaan, miten niitä rakennetaan kaupungin vuokrataloja, niin sen mukaan ne sitten sijoitetaan. Mut hyvä ystävä, mä
lähtisin edelleen siitä, että Mogadishu-keskustelu ei ole lähtöisin Helsingin kaupungista, vaan perussuomalaisista. Se on asenne, mikä on laitettu ihmisten päälle. En mä usko, että kaikki taksit on perussuomalaisia. En minäkään usko. Mulla on erittäin hyviä keskusteluja ollut taksikuskien kanssa. Kyse ei ole, me ei puhuttu nyt taksikuskista, vaan tällainen yleinen, mihin tahansa meet, niin Kontula on joillekin Mogadishu. Ja mun mielestä tämä on tietenkin vakava asia. Mutta ei tällaista keskustelua myöskään kuultu, sanotaan, ennen viime eduskuntavaaleja näin voimakkaasti. Pertti Villolta kysyisin, että onko, tai siis esittää sen väitteen, että eihän tämmöinen gettoutuminen välttämättä liity tähän etniseen väestöpohjaan, vaan tähän yleiseen työttömyyteen ja muuhun, että kaveri asui hiljattain tuolla Jesterbyssä, joka aikoinaan on tunnettu gangsterbyynä. Siellä oli melko ala, kyllä nytkin kieriskeli joitain laitapuolen kulkijoita siellä metsiköissä, niin tarkoitan, että onko tähän nyt vedetty vähän liikaakin yhtäläisyyksiä maahanmuuton ja kielitoutumisen välillä? No. On. Vähän liiankin paljon ja mä oon itse... Kysyin perhintä, mutta... Ai, En mä väittäisi noinkaan, siis valitettavasti, niin mä oon nyt tässä 20 vuotta, mä oon erilaisissa luottamustehtävissä, siis en palkallisena, vaan vapaaehtoistyönä, ollut tähän asumiseen, muun muassa mulla on Helsingin kaupungin nimetty turvallisuuskoordinaattoriksi, ilmatteeksi kierrät, asumisen turvallisuudesta olen erittäin huolissani. Ja toinen asia on se, niin mä oon, siis käytännössä mä elän itse tässä järjestelmässä. Mä en tuu järjestelmän ulkopuolelta tänne asiantuntijana sanomaan, että se on näin, vaan mä elän siinä itse joka päivä. Ja tässä on ihan oikeasti, mutta se on totta, että ei pidä sanoa, että ei kaikkia pidä panna monikulttuurisen syyssä. Meillä on muitakin riskiryhmiä, mutta se näkyy nyt sillä lailla esimerkiksi, kun mennään kiinteistöyhtiöihin, niin rappujen välilläkin on jo erot, niin se kertoo aina ihmisistä, minkälaisia ihmisiä asuu. Ja sen takia mä en halua sanoa, että tämä kaikkien ongelmat ei ole monikulttuurisesti. Meillä on kyllä omia ongelmatapauksia kanssa, mutta ne, jos keskitetään väärin asukasrakenteessa, epäonnistutaan, niin sitten ollaan tuhon tiellä. Se on ihan totta, että missään nimessä on niin kuin maahanmuuttajien asia. Mä oon yleensä itse sanonut, että mua ei haittaa se, että paljon maahanmuuttajataustaisia asuu samalla alueella, mutta mua haittaa se, että huono-osaisuus kertyy samalle alueelle. Se on se suurin ongelma ja se ei ole vain sen asuinalueen asia. Mä taas niin tähtään nuoriin lapsiin. Se näkyy jo meidän kouluissa. Meillä on oikeasti kouluja, joissa tämä ero näkyy selvästi ja mun mielestä oli niin havahduttava. Jonkun tutkimuksen mukaan meillä saattaa olla huonoimpien ja parhaimpien koulujen välillä jo 3 vuoden oppimiseroja. Että tällaista ei voi syntyä, ei Helsingissä eikä missään päin muuallakaan Suomea. Mutta kyllä se huono-osaisuuden, tässä tullaan sitten tietenkin tähän vuokrapolitiikkaan, ylipäänsä niin kuin vuokra-asuntojen saatavuuteen ja kohtuuhintaiseen asumiseen. Nämä on kaikki niitä isoja ongelmia, mitä meillä Helsingissä on vastassa. Joo, ja kyllä mä oon siinä mielessä on vähän huolestunut, kun olen itse paljon seltainen helsinkiläinen ja ajattelen, kun jossakin asioissa tätä Helsinkiä yritetään pyörittää niin kuin yritystä. Mutta kuitenkin mä katson, että tämä on näin tehty, niin hyvin ollaan epäonnistuttu siinä, että meitä on lähtenyt Koffit, Airavit ja Hartwallit ja näin poispäin. Ja se tarkoittaa sitä, että Helsinki on hinnoitellut itsensä ulos kyllä tästä kilpailusta. Esimerkiksi olin tuossa seinän takana aikoinaan niin HK-ruokatalossa töissä, nyt se on Vantaalla, mistäköhän sekin johtuu. Ja kun katselee juna-asemalla, niin koko ajan porukkaa tulee entistä enemmän tänne töihin. Se tarkoittaa sitä, että pienipalkkaiset ei pysty enää Helsingissä asumaan ja ne vievät myös ne verorahatkin sinne, mistä ne tulee tänne junalla töihin. Ja kyllä tähän on nyt saatava muutos ja sen takia olen lähtenyt itse ehdokkaaksi, että nyt pitää saada asuntopolitiikkaan muutos yksinkertaisesti. Onko näin? No. Kyllähän se siinä mä varmaan olen samaa mieltä, että ellei ihmiset voi asua täällä, niin Helsingissä ei voi tehdä töitä. Tämä on hyvin niin kuin selkeä yhtälö. Asumiseen pitää olla varaa. Sanotaan, että tuloista noin 1/4 saa mennä asumiseen. Tällä hetkellä pahimmillaan se voi mennä 3/4 jonkun nuoren tai perheen tuloista pelkästään siihen asumiseen. Niin se on tietenkin aivan kohtuutonta. Mutta jälleen kerran jotenkin me voidaan niin maalailla niitä piruja seinään ja ajatella, kuinka huonosti tämä tilanne on. Mä kääntäisin katseen taas tulevan 4 vuoteen ja katsoisin sitä, mitä
kaupunginjohdossa voidaan tehdä, mitä kaupunginvaltuustossa voidaan tehdä. Ja mä taas palaan niihin hyviin esimerkkeihin. Me pystytään myös palveluiden kautta, palaan siihen Myllypuroon, joka on myös loistava esimerkki siihen, että tuodaan liikuntamylly, tuodaan se ostoskeskus, tuodaan terveyskeskus, ei viedä sitä lähikirjastoa pois. Tällä tavalla me pystytään pitämään myös alueiden maine kohdalla, joka tarkoittaa sitä. Mutta valitettavasti tämä asuminen on paljon raadollisempaa. Mulle tulee soittoja ihmisiltä, kun joutuu jopa miettimään, että ostaako lääkettä vai ostaako leipää. Maunulasta tulee soittoja, että hei Pertti, kun sä välität tästä asumisesta ja asumisen turvallisuudesta, kuka meistä pitää huolen, kun tulee ikää paljon? Nythän esimerkiksi Helsingin kaupungin turvallisuusstrategiaa. Siellä todetaan, että ikäihmisten määrä nousee ja nyt halutaan asuttaa niin kuin minäkin haluan asua mahdollisimman pitkään kotona. Meillä räjähdysmäisesti ikäihmisten yksinäisten ihmisten määrä nousee ja asumisen hinta kallistuu. Tässä on meille isoja haasteita, mihin meidän pitää kyllä löytää. Niin. Ja jos me mietitään, esimerkiksi mietitään tätä ARA-tuotantoa, niin on se kummallista, että jos noin 20% tuotannosta tulee sieltä, niin se mitä keskustelua mä oon itse kuullut ja ollut erilaisissa tilaisuudessa, niin se on yhtä kuin mörköä. Et on tiettyjä asuntoja, tiettyjä alueita, joihin kukaan muu ei halua tulla asumaan. Se tarkoittaa sitä, että siihen tulee yleensä työttömiä, siihen tulee näitä huono-osaisia. Tähän joukkoon kuuluu myöskin maahanmuuttajataustaisia. Ja kun palataan takaisin tähän meidän aiheeseen gettoutumiseen, niin jos tällaista niin kuin kehitystä jatkuu, niin alueet todellakin gettoituvat. Mutta kukaan meistä ei sitä toivo, koska Helsinki on hieno paikka, hieno kaupunki ja monipuolinen kaupunki. Se saa olla värikäs, mutta se ei saa olla epätasa-arvoinen. No niin, kiitos. Palaamme gettoihin.